No niin, otetaan tässä esittelyyn nyt sitten vähän tässä pienoismalleista. Tässä on mun viimeisin Peterbiltin luomus, minkä tein. Laitoin siihen tommoset erikoiset pitkät putketkin, pystypakoputket. Ja sitten samalla laitoin sitten moottorin tonne vähän yksityiskohtia sinne. Jätin tän aukeavaksi tän. Elikkä tää on Italeeriltä. Sitten tässä on Revellin tämmönen, mä kutsun tätä pikkupeteksi, kun tää on semmonen, että tää on vähän pienempi. Muutenkin niin se on vähän toisen kaltainen. Ja tässä on tää Mobius Modelsin International Lone Star, mikä tuli silloin hommattua, kun se tuli. Muuten ihan hyvä, mutta siinä oli kyllä, täytyy sanoa, että ne ohjeet ei ollut mitkään kovin loistavat. Revellihan on tehnyt tästä kans semmosen oman version. Täytyy se jossain vaiheessa rakentaa. Sitten tässä olisi Italeerin, sitten Australian Truck, Western Star. Ja niin tämän laitoin tämän väriseksi. Puskuri tässä ei ole, tässähän kuuluu tää tämmönen karjapuskuri tähän. Täytyy nyt vaan liimata se uudestaan kiinni, kun se on vähän, kun se on irti siitä. Ja ohjaus luonnollisesti, kun ollaan Australiassa, niin tietenkin on tuolla toisella puolella. Toi verkon mä nikkaroin itse tohon. Et silleen. Että tämmösiä sitä. Joo, ja jatketaanpa sitten. Sitten olisi panssareita. Jonkin verran mulla näitäkin on tullut tehtyä, mutta aika vähän. Enempi tässä on TCT2 ja Suomen versio. Ainoa mikä on vaan, että se jää pikkasen kesken. Että tonne täytyisi vähän saada fiksattua ja laitettua. On kitannut noin. Täytyisi laittaa kuntoon siinä. Runko on Tamialta, mutta tämä torni on JS Modelsin resiinitorni, koska se mikä Tamian sarjan mukana tulee, niin se on väärän mittainen. Ja tykinputki on sitten metallinen Edwardin tykinputki TCT2. Sitten olisi KV1E-malli, eli pulttiklimi. Ja tässäkin niin JS Modelsin torni, Jordi Rupion alumiiniputki ja sitten Viking Degalsin siirtokuvat ja runko on Tamialta kanssa. Ja toinen klimi, ihan sama juttu, eli KV1C-malli ja Tamian runko ja JS Modelsin torni ja sitten Jordi Rupion alumiiniputki. Pitäisi vähän parantaa tuon maalausta. Ja tässä on sitten SU100. Tää on Wetsidalta. Ja tässäkin niin Jordi Rupion alumiiniputki. Muuten on tehty ihan lähtökohtaisesti ihan Svetsedan sarjasta. Ehkä toi antenni on vähän pikkasen järein oloinen tohon. Noi merkinnät mä oon suhasin itse. Ja tonne laitettiin verkkoa, niin toi on Etsiarkilta toi verkko tuohon laitettu sitten. Ja sitten laitettu, että diatraama mä tätä ajattelin, mutta ei taisi tullut laitettua siihen ja tolleen. Sitten on panssarin torjuntatykki. PAK 40. Ja tää on Tamian tykkimiehistö. Mä oon itse duunannut tämän sitten, tän diatraaman ihan tämmöiseksi. Ja Parolan panssarimuseolta niin idea hain tähän, että minkälainen tehdään tästä tuliasemasta. Niin siitä mä saan vähän ideaa ja sitten noista puolustusvoimien siitä ennen ja nyt kirjallisesta, niin siitä hain sitten sotakuvasta niin kans mallia vähän se. Ja tässäkin niin Jordi Rupion alumiiniputki. Muuten on niinku kaikki muut on sitten sarjasta olevat osat, että semmosia. Tarkoitus olisi
palata takaisin näihin välillä nyt näihin sotamalleihinkin, mutta katsotaan nyt sitten, että jos huomenna lähdettäisiin käymään Kuivalaisalla Aleksis Kivenkadulla, niin katsotaan, jos sieltä saataisiin panssarivaunu miehistöä, meinaa figuureita oikein kivasti, niin päästäisiin sitten tekemään näitä. Kyllä mä halusin tuon TCT2 tehdä vielä toisenkinlaisen version siitä, että tolleen.